Moro. Nyt taas päästiin takaisin, koska pieniä teknisiä ongelmia, niin tästä tulee osa 2 nyt. Joo. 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 Jos te haluatte mahdollisuus spinneri, niin se on tässä. Joo, mä tuun. Mä en oo vielä tutkinut ja mä näytän nää näillekin. Joo, ihan perus. Aika paljon tuolla lattialla. On vähän pakko. Joo, tää on ihan sama. Jos te haluatte nähdä paremman videon siitä pommitusta, jätkää ihmeessä kommentteja. Voidaan kuvata täältä enemmän näitä. Tai tsekkaattua täältä, miltä tää pommi siellä näyttää. Joo, mä kävin tsekkaan ykkösessä. Muistakaa mun tilata Tinokas, tee ja Lauretski. Joo, se just. Tinokas tekee liian tämmösiä videoita ja Lore tekee siis ei Lego-asen videoita. Aika hienoja. Mitä? Vähän sanoin sulle. Mä itse teen myös sitä pelivideoita. Rupeen tekemään. Tästä tulee nyt pieni pätkäsy sitten. Nähdään kohta. No niin, nyt ollaan täällä ylhäälläkin nyt taas. Saatte vähän nähdä, täällä on tämmöistä junttien ja kaikenlaista. Ok. No, nyt mä voin vissiin vielä yhden klipin kuvata. Eli tämmöset tää näyttää. Mikä on meidän ihmeellistä, mutta jos joku... Joo, tää video alkaa kohta olla niinku tässä. Ja täällä on niinku tämmöstä. Jos olette lähellä, niin tulkaa täällä katsoa tää. Kannattaa tulla ehkä kaverin kanssa tänne katsoa, jos olette täällä lähellä. Tää on Pieksämäellä. Siinä on pieni pudotus. Jos tässä olisi vettä, niin tässä voisi hyppiä hyvin. Ja tää video alkaa olla niinku tässä. Käykää tilaa mut. Ja tykätkää videosta, jos tykkäsitte. Ottakaa kommenttia tai jotain, jos haluatte nähdä jotain pelivideota tai tästä videosta. Niin se olisi alkaa niinku tässä. Niin se olisi jälkeen 5.08 tässä, niin moro!